Ja jos sä haluat sitä pyöräyttä sinne olkapäihin, viparit sivuille on superhyvä liike, mutta ihmiset tekee sen ihan väärin. Ja nyt katsotaan, miten se tehdään oikeasti oikein. Ja mä annan sulle hyvät vinkit siihen. Kun sä seuraavan kerran teet tätä liikettä, niin saat oikeasti sen sinne sivuolkapäähän. Let's go. Useinhan liike tehdään vähän jotenkin näin. Tää on just se väärä liike. Me halutaan ensinnäkin, että meillä on kyynärpäässä pieni kulma. Me halutaan pitää käsipainoista tiukasti kiinni. Kun me lähdetään tekemään, niin me halutaan, että pikkurilli kyynärpää johtaa sitä liikettä. Eli pikkurilli kyynärpää johtaa liikettä. Ei peukku, vaan pikkurilli kyynärpää. Ja me halutaan, että meillä on kyynärpää ja ranne suhteellisen samassa tasossa, jopa vähän sille, että ranne voi olla pikkasen alempanakin. Niin silloin me saadaan se liike menemään oikein. Sun ei tarvitse tehdä sitä liikettä suoraan sivulle, vaan se voi olla vähän sinne etukulmaan, jos tuntuu, että sulla on vaikka vähän tiukkuutta siellä olkanivelen alueella. Yksi hyvä vinkki myös sille, miten liike ei mene sinne epäkkäille, on se, että kun sä lähdet tekemään liikettä, niin sä painat hartioita alas, painat ja nostat. Painat ja nostat. Niin silloin homma rupeaa rokkaa.